Kristinusko on nyt Rooman valtakunnassa laillinen uskonto. Olen ottanut kristityt suojelukseeni. Palautan kirkoille heidän omaisuutensa. Olen silti ihmeissäni näistä erilaisista kirkon opeista, joista ei ole saavutettu yksimielisyyttä. Se ei ole mielestäni sopivaa. Haluan, että kirkossani tiedetään, mihin uskotaan. Siksi kutsun koolle kokouksen, joka käsittää kaikki tunnetut piispat ja kirkon miehet. Hyvän tuloksen varmistamiseksi kokouspaikan ovet ovat suljettuina kokouksen ajan kannustaaksemme yksimielisyyden saavuttamiseen. Tänä vuonna tulee kuluneeksi 1700 vuotta siitä, kun Rooman keisari Konstantinus määräsi Nikean kirkolliskokouksen kokoon kutsuttavaksi. Tätä edeltävänä aika noin 300 vuotta kristillinen kirkko oli elänyt vaikeita aikoja Rooman vainojen vuoksi, mutta myös oman opillisen hajaantumisen vuoksi. Oli monia kilpailevia uskonsuuntia, esimerkiksi gnostilaisuus, pelagiolaisuutta, Sibelius, areiolaisuus, Augustinus, joilla kaikilla oli oma käsityksensä Jumalan olemuksesta. Keisari otti kristikunnan mahtavaan suojelukseensa. Hän oli järjestyksen mies eikä suvainnut keskenään riiteleviä kirkonmiehiä. Kutsuttiin siis koolle kirkolliskokous, jonka oli määrä selvittää, mihin kristinuskossa uskottiin. Osallistujia oli noin 300 piispaa riippuen lähteestä. Saatiin aikaan uskon tunnustus ja yhtenäisyys kirkossa. Uskon tunnustus kehittyi sitten myöhemmin käsittämään kolmiyhteinen Jumalamuotoilun. Kolminaisuusoppia pidetään nykyisin kristityn vähimmäisvaatimuksena. Kristityn nimi on koitettu omia ja rajata niin, että jos ei tätä kolmiyhteyttä tunnusta, niin on sitten vain kristillisperäinen. Tähän ryhmään on sijoitettu ykseyshelluntaalaiset, Jehovan todistajat ja myöhempien aikojen pyhien Jeesuksen Kristuksen kirkon jäsenet, mormonit. Mielenkiintoiseksi tämä käy, kun ajattelee, että maailmalta löytyy erilaisia kristillisiä kirkkoja tai yhteisöjä yli 30 000. World Christian Encyclopedia. On jämähdetty tuohon Jumalien olemuksen arviointiin 1700 vuodeksi ja pidetään sitä tärkeimpänä asiana kristinuskossa. Ikään kuin ihmisillä olisi mitään edellytyksiä tuollaisen asian arviointiin, ei vuonna 325 eikä nyt myöhemmin 2025. Professori Philip Carey yrittää esittää asian yksinkertaisesti. Isä on Jumala, poika on Jumala, pyhä henki on Jumala, isä ei ole poika, poika ei ole pyhä henki, pyhä henki ei ole isä, on vain yksi Jumala. Voisi tämän määritellä niinkin, että isä on Jumala ja isällä on poika, joka on tietysti myös Jumala. Pyhä henki on pyhä henki. Heitä ei pidä sotkea ja niputtaa väkisin yhdeksi. He muodostavat yhdessä jumaluuden, jossa heillä on kaikilla oma tehtävänsä ja roolinsa isän suuressa suunnitelmassa. Tärkeämpää kuin tuo vuosisatainen viisastelu Jumalien olemuksesta on kai kuitenkin Jeesuksen opetukset meille ihmisille.